Hei morotube, tänään mä teen tän Geometry Dash video. Mä teen tän videon sen takia, koska mä oon tosi huono pelaa tätä peliä. Joo, siis tää ei oo mun eka kerta kun mä tätä pelaan. Joo, mä oon tosi huono pelaa tätä peliä, niin mä siksi tein tästä videon, koska mä oon tosi huono pelaa tätä. Joo, no ihan sama, mä teen tästä nyt videon, niin ajattelin, että vedetään näitä vedetään näitä tasoja, tai siis vedetään nämä kaikki tasot nyt läpi tästä kerran ja se olisi sit, no niin. En mä jaksa vetää, kun mä oon tässä kuitenkin niin surkeet. Ei tässä tuu mitään. Tää facecam on kyllä tosi huono tälleen pelivideoissa. Pitäis saada parempi screen recorder. Paitsi mä kyllä tiedän yhden, niin vois käyttää sitä jatkossa. Miten tää menee paremmin kuin ykkönen? Mut joo, siis ehkä kakkosessa menee jotenkin, mut siis mä oon oikeesti tosi huono näissä peleissä, että ton takia. What? Noniin, joo. Mainokset on kyllä ärsyttäviä silloin, kun tekee YouTube-videota. Mä tein tästä eilen videon, mutta meni vähän pieleen, kun mä en oikein tykännyt siitä. En mä kyllä tuu tykkää tässäkään. Siis tää facecam ei oo musta yhtään kiva. Tää näkyy, mun pitäis jotain täällä. Ei, okei, ihan sama. Mä teen paremman facecamin sit edes videossa. Tää muoto, jos se olisi vähän leveämpi tai... No joo. Kai tää menee tää loppuvideo nyt tälle. Kaverilla kyllä nää videon tekemiset meni paljon paremmin. Sanoin, että mä oon tosi hyvä tekee YouTube-videoita ja mä en huijaa teitä. Ja tää oli nyt mun ainoa idea, minkä mä täksehin. Vaikka tänään tulee kyllä joku pelivideo ja Pleikka 4-pelejen esittelyvideokin tulee joskus. Koska mä ajattelin, että sellaisenkin voisi tehdä. Mä en keskity siis tähän pelin yhtään, mä höpisen vaan kaikkea randomia. Noniin. Muutama taso koita kestää. 2 varmaan. Ai niin, tää on tää, joo. Mä en osaa tätä. Mä en osaa oikeesti tota. Mä en tiedä mitä noista tehdään. Ai niinku se kamera on nyt tuolla jo. No niin, vikataso. Joo. No, se video oli nyt varmaan siinä. Toivottavasti tykkäsitte. Ehdottakaa sit pelivideos, kuten tilaa tulee jonkun verran. Ja kohta tulee Happy Wheels video luultavasti. Tai katsotaan miten mä keksin, mut joo. Sois moro.